No niin, tervetuloa Valmerin ja FIFA 16 kädenmonen pari. Nyt lähdetään haastamaan kotikentällä Manchester United ruusujen derby, joka muuten, mitä tutkiskelin vähän historian kirjoja, niin juontaa jopa 1400-luvulle ruusujen sotiin. Brittien sisällissota juttuja kyllä, kun katsoo Valmerin videoita, niin oppii historiaa samalla. Käyttäkää tätä historian tunnilla. No, en tiedä, mutta anyways, mä mietin aluksi, että olisi lähtenyt tähän viiden linjalla tähän United-otteluun, mutta sitten mä mietin sitä, että eihän me nyt Juman kautta voida kotikentällä lähteä niin rajusti pakittelemaan. Kyllä se on lähettävä mieluummin kontrolloimaan pelejä, otetaan riskiä ja pelataan 3-5-2, koska mä halusin saada Iheanachon ja Embolon kentälle molemmat. Ainakin pitäisi tulla highlightteja teille, jos ei mitään muuta. No niin, Elanrod on valmis tähän kaksi kappaluun. Tää on vissiin oikea futiksen puolella nähty viimeksi vuonna 2011 jossain kapissa, mutta pitkän aikaahan Leeds ja Manchester United on pelannut eri sarjatasoilla, joten sarjakohtaamisia ei taida. Milloinkaan se Leeds nyt tippukaan? Oliko se 2003 vai 2004? En ole ihan varma. Varma, milloin se Leeds sitten tie vei alaspäin. Ja tästä meidän avari, siellä on Jorf Aker kiinni toppareina, sitten on Ayer Potaka, Movat Cooper, Quinn, ihana Join Bolo. Siellä Fellaini Valde samaa maalissa, no niin, kyllä. Siellä on Victor Valdes, Darmian Rojo, Jones Shaw, Fellaini Blind, Valencia, Depay, Pereira, Cavani, De Gea penkillä, Rooney penkillä, Smalling penkillä, Schweinsteiger, Gross penkillä, Martia, siellä on, näähän leikkii meidän kanssa näköjään United tässä näin. Hyvä syöttö laitaa, heti tulee United. Cavani on keskellä, Cavani on siellä, mutta Mario myös siellä, ai ai. Onneksi ei sattunut Mario pahemmin siinä, kun Cavani syöksyy sieltä tilanteeseen. Iheanacho, Embolo. Embolo vetää, mutta Valdes torjuu. Potaka haastaa. Potaka muuten haastaa, Memphis ei saa pallo. Potaka haastaa, pelaa keskelle, Movat kääntää sisään, kyllä. Siellä on. Oistavasti pelattu tilanne. Potaka ajaa sisään ja siitä Embolo antaa itse asiassa pallon fiksusti mennä. Ei olisi ihan kerennyt siihen optimaalisella tavalla. Näkee siellä Movatin taaempana ja paluottelussaan avaukseen. Alex Movat tekee 1-0 maalin meille. Pereira. Cavani. Cavani pelaa sinne, Pereira nostaa nyt Jorfaa. Mitä sä teet? Mikä sählinki Fellaini pallossa, Fellaini. Pereira laukoo ja laukoo tasoituksen saman tien. Vähän sählää nyt siinä, voi voi. Se oli täysin turha. Nyt Jorfaalla olisi pitänyt pelata vaan fiksummin. Sitä ei välttämättä enää näy tuossa hidastuksessa, mutta no näkyy se täysin typerä itse asiassa. Mitä järkeä? No, voi tietenkin, että oliko toi Fellainilla rike, mutta en mä usko, että se itse asiassa oli kukki vaan hävissen. Ja kuulkaa Pereira, nuori kaveri siitä Akerin edestä suoraan ylänurkkaan. Aika hieno valinta kyllä United managerilta tähän, että Pereira avaukseen ja Pereira kiittää. Ja keskustan Blind, tila on Shaw. Keskittää! Pereira yrittää toista maalia, mutta nyt ei onnistu. Mitä tekee Jorf? Jorfa herra jestas, kun tarjoo siihen Fellainille ja ai ai ai, kun on paikka. Jorfa taas nyt vähän siinä säheltää ja tällä kertaa ei onnistu. Marouane. Ja nyt on loistavasti pelattu, nyt Cook, nosta sinne, Valdes tulee. Haier jatkaa loistavasti Bergwijn. Älä menetä sitä Valencialle nyt. Ayer. Sinne väliin. Embolo laukoo ja tolpassa. Pereira. Fellaini. Nyt on paikka Cavanilla. Ai mikä yritys. Pusku. Bergwijn näyttää minne pelata. Sinne tulee kuitenkin Iheanacho laukoo. Ei. Nyt Movat. Missä on Alex? Alex on siellä. Anna tulla Alex sinne vaan.
sinne tulee. Cook on siellä Cook, mutta Jones ensimmäisenä totta kai. Jones on pelannut huikean ottelun Ebolo. Cook ja Valdez. Lyhyenä. Tällä kertaa lyhyenä. Potaka. Cook. Alex Mova tällä sieltä ja ylärimassahan se käy. Murphy, Mavat, ja Embolo laukoo, ja taas tolppa. Tasapeliin se päättyy, ois tässä nyt ehkä kummallakin joukkueella ollut paikat lisämaaleihin, joten sen puolesta ehkä ihan ansaittu lopputulos. Pari kertaa siellä Embolo muun muassa kolisteli maalipuita, ja Fellaini oli maali edessä. Ampui yli melkein tyhjästä maalista ja mitä kaikkea, että kyllä tässä tilanteita riitti. Toi ensimmäisen puolen pallohallinta kyllä hajosi aika pahasti ja loppupeleissä ei oltu kuin hieman enemmän Unitedia pallossa. No niin, tällainen miehitys. Täytyy katsoa tätä Woodin tilannetta, se rupesi jo itkeskelemään, että se haluu lähteä. Ja tosiaan mä nyt nostin oikein kunnon hyökkäävän miehityksen tähän näin, katsotaan. Kuinka pahasti toi keskikohta on tosta auki, kun De Jongikin on tossa ylhäällä. Embolo. De Jong. Ayer laukoo tolppa! Hei, voi olla totta, kun se menee melkein maaliviivaan pitkin. No. Voi, Christopher Ayerin tykitys ja ei mene. Kylläpä mä nyt oon kolistellut niitä tolppia taas. Borini, Bridcut. Rodwell, Borini. Fabio Borini. Tulee Hagrista. Rodwell elaukaus yli menee Bridcutilta. Mä en oikein nyt ehkä ton De Jongin panokseen nyt tässä puolella ollut ihan hirveen tyytyväinen. Tää nyt jo puoliajalla se vaihto on tosta ja Movatti siihen kärkien taakse. Älä peruta siitä! Miten se Akker yhtäkkiä lähtee peruuttaa siitä, kun siinä on mies sen takana ja nyt tulee muuten maali. Ei tee Johnson, herranjestas. Tiedän, se oli ehkä vähän typerä lyhyt avaus muutenkin, mutta minkä hemmetin takia Akker lähtisi peruuttamaan tossa? En niinku ymmärrä kyllä. Hienoa job. Takaisin Ayerille, Christopher Ayer päin, Virginia. Jossa tulee keskustaan Lens. Lens vielä syöttää, nyt on tilaa, Borini tekee maalin, kyllä. Ai, Sandelän tekee vierasmaalin ja nyt... Tai no, samahan se on mikä maali, kotimaali tai vierasmaali, mutta... Näin lopussa, niin... Ikävästi kyllä. Siinä oli meillä ihan hyvää painetta taas, mutta ei saatu nyt ihan realisoitua maalipaikoille asti. Ja näin Borini tolpan kautta sisään. Niin paljon kuin meikäläinenkin on tässä jaksossa kolistellut tolppia, niin nyt sitten tolpat ei tässäkään päässä meikäläisen puolella. No, tehdäänpä vielä vaihtoja. Taas sieltä vakasuu Bergwijnin tilalle. Ja otetaan nyt Wood, vaikka ihan Nacho-tilalle. Wood. Embolo nyt pelataan hienosti Movatille. Movat vielä Woodille, ei vaan Cookille. Cook. Roberts. Hakee sinne alueelle. Wood käännyt panttilimoon torjuu. Ai. Siinä oli vaihtomies Wood, joka on vaatinut peliaikaa erittäin lähellä tehdä tasoitusmaali meille, mutta ei auta ja nyt tulee Emmanuel Jack Greenin lensitilalle. Vielä kerran. Nyt Movat takaisin Ebolalle. Ebolo on vedä kauempaa vaikka, mutta Kapul blokkaa. Nyt on varmaan se oikeasti viimeinen sauma. Sauma on viimeinen ja siellä Embolo, mutta ei saa puskettua kohti maalia. Vielä tullaan.
Ja se tulee suoraan panttiin. Moni, mitä? Cook vetää ohi! Eikä! Ethän sä voinut vetää ohi tosta, kun panttilimon tiputtaa se pallo. Mulla on samanlainen ilme kuin Daniel Ankerilla, jos ei jopa vielä vähän tuskasempikin. Mitä? Ei voi olla totta oikeesti. No joo. Ja näitä tappioita nyt tietysti valioliigassa tulee, sitä niinkään ihmettele, mutta vähän jää nyt kaivelee. Siellä oli ajerin paikkaa, tuossa lopussa oli ties minkä näköistä tonttia yrittää, mutta jotenkin se vaan Sannella puolustaa mainiosti ja tekee Fabio Borini sitten paikasta maalin. Mutta joo, jos me nyt katsotaan noita vetomääriä, niin kyllä nyt en olisi pitänyt vähintäänkin yksi maali tehdä, kun me 12 kertaa saadaan lauottua ja 6 kertaa kohti maalia, niin on jonkinmoinen pettymys kuitenkin väkisinkin. Sivillä vedetään Prestonin vastaan Capital One Cupissa. Miten käy? Vedetään pikaisimmin tuohon 1-0 voitto Robertsin maalilla eteenpäin Cupissa. Ei kai siinä seuraavalla kerralla sitten lähdetään haastamaan Stokea. Mä luulen, että mä palaan tuohon mun originaaliin miehitykseen ainakin muutamaksi otteluksi. Ei noin pelit niin huonosti sinänsä pelillisesti mennyt tuolla 3-5-2, mutta tulokset ratkaisee ja pelataan ainakin vähän aikaa tällä meidän neljä. Mikä tää nyt, onks tää sitten 4-5-1 wide? Mutta tässä kohtaa minä kiittelen katselemisesta ja nähdään niiden seuraavien videoiden parissa. Moi moi!